Mun päivä Tupekon avartseissa osa 1. Mun tavoite oli nukkua mahdollisimman pitkään, jotta mä olisin levännyt, mutta tosiaan en kauhean pitkään saanut nukuttua. Tuona aamuna se herääminen oli jotenkin tosi kankeeta. Piti imuloida, koska mun mekosta lähti punaista glitteriä. Noin 11 aikaa mä lähdin kampaajalle ja meikkiin hoitola lepotuoliin ja Eevalta sain aika hauskan suklaan. Voi sepö Juhani. Niin kuin mun jotenkin sairauksien kanssa, niin se on vähän semmoista, että kun olisi jonkun pienen lapsen kanssa. Että niin. Yrittää niinku huolehtia siitä, että no niin nyt jos se nukkuu tona yönä ton verran ja nyt tänä yönä, nyt se on 2 yötä nukkunut huonosti, niin nyt niinku koittaa valvoa tämän päivän, niin sitten ottaa tähän aikaan ne iltalääkkeet, sitten menee nukkumaan ja nukkuu niin pitkään aamulla kuin vaan pystyy. Jotta seuraavana iltana se ei saisi kohtausta ennen kuin se pääsee kotiin. Joo, tosiaan tollasta se vähän on. Eevan kissa pääsee töihin mukaan ja hän on kyllä aivan ihana, Juhani. Kristus ja Jerusalemissa on taskuhirviöitä. Jeesus! Kristus! Ja taskuhirviön arvoitus. Kattokaa kuinka hieno taiteellinen kissan häntä kuvaus. Mulla on vagina taskussa. What's wrong with you? I'm too unhinged for politics. Mä aloin miettiä. Okei, mun piti ottaa tästä äänet pois, koska tuolla kampaajalla soi taustamusiikki ja se kuuluu tästä liian hyvin. Koska se on tekijän oikeusrikkomus ja tää videoiden tekeminen ei ole kauhean yksinkertaista. Oh my god! Tää on ihana. Tää on niin kiva. Kiitos kun katsoit ja video jatkuu seuraavassa osassa. Nähdään silloin. Moikka!